Vili Ropponen, 22 vuotta, asun Ilmajoella ja painia harrastanut noin 15 vuotta. Kurikassa aloitettiin vetää painiharjoituksia ja äiti vei mut kokeilemaan uutta lajia ja siitä se kipinä sitten syttyi. Mun mielestä mun omia vahvuuksia on sitkeys ja periksi antamattomuus. Tärkeimpiä tukijoita on perhe, läheiset, ystävät ja sponsorit. Painiuran jälkeen olisi tarkoitus opiskella joku korkeakoulututkinto ja sitten työllistyä itseä kiinnostavalle alalle. Parhaita saavutuksia painissa on 3 miesten Suomen mestaruutta, Pohjoismaiden mestaruus ja alle 23-vuotiaiden maailman mestaruus kisoista 8. sija. No, painin parissa mulla on paljon hyviä muistoja, että kaikki ne yhteiset reissut ja matkat, leirit näiden hyviä kavereiden kanssa. On, kaikki on niitä hyviä muistoja.